Noni, sit mennään taas, eli tuu munkaan matkalle Helsingistä Bangkokkiin. Alkuun perus turvat ja passitarkastukset alta pois. Löysin mun lennon ja gate, eli nyt oli kaikki kunnossa ja me ollaan ready to go. Mä itse asiassa tein jo tällaisen video aiemmin, mutta se valitettavasti poistui, joten ei se mitään, tehdään tästä vielä parempi versio. Lähdin sit suoraan vaan koneeseen ja löysin mun paikan ja kävi kyllä aika hyvä tsäkätän paikan suhteen, tässä on kiva olla tää 13 tuntia. Sitten alettiin pikkuhiljaa lähteä ja päästiinkin jo ilmaan, eli hei Helsinki. Mä otin koneessa ihan pääosin vaan chilliä, että mä kuuntelin vähän musaa ja söin hyvin, eli otin kaiken ilo irti. Sitten vielä vähän illemmasta leffaa ja näin poispäin, ja olikin aika nopeasti aika rupea ottaa untapalloa, koska huomenna on tulossa makeet settiin. Reilut 7 tuntia siinä tuli nukuttua ja sitten alettiinkin jo laskeutua kohti Bangkokin kansainvälistä lentokenttää. Lähdin suoraan kuljetukselle kohti hotellia ja ihan kivan näköistä keliä tuolla tohon aikaan aamusta. Taisi olla joku 30 astetta. Mut joo, Hotlalle saavuttu ja mä lähdinkin heti suoraan vaan metsästä, että jos pääsis pulahtaa ton pitkän lennon jälkeen johonkin. Ja voin sanoa, että teki kyllä hyvää. Sitten vielä aamupalalle, että jaksaa seikkailla. Mulla oli kaikin puolin tosi siistiä ikimuistoinen reissu ja lähdin kyllä heti uusiksi, kun vaan mahis tulee. Ja käy seuraamaan JGn puolelle, sinne mä päivittelin enemmän täältä reissusta. Ja let me know, mitä sä tykkäsit tällaisesta videosta. Kiitos ja hei hei.